Mä oon Peltola-Jukka Comtechista ja kerron tässä lamelikompressorin, Mattel-rakennuskompressorin käyttöä ja huoltoon liittyvistä asioista. Ensimmäisenä on huomioitava se, että lamelikompressorissa on tämmöinen määrätty pyörimissuunta, jonka takia kompressorin sähkökeskus on varustettu automatiikalla, joka estää sen pyörimisen väärään suuntaan. Ja ensimmäinen toimenpide on kytkeä tietysti tämä sähköjohto pistotuppaan. Jos pyörimissuunta on oikein, niin näissä uudemmissa kompressoreissa on valo, joka syttyy ja merkitsee sitä, että kompressori on käyttövalmiina. Tässä tapauksessa ei näin käy ja kompressori ei käynnisty, joten vaihdetaan pyörimissuuntaa. Pyörimissuunta tapahtuu vaihtamalla vaihevaihtimen pistotulpasta vaihejärjestys. On kaksi pistotulpan napaa vaihtaa keskenään paikkaa, jolloin pyörimissuunta vaihtuu. Kytketään uudestaan jännite, jolloin havaitaan, että merkkivalo syttyy. Tämä merkkivalo on uudemmissa kompressoreissa, jotka on rakennettu 2007 tai sen jälkeen. Vanhemmissa kompressoreissa on tähtikolmio käynnistin ja niissä ei ole tätä merkkivaloa, mutta sama tilanne tulee siellä vastaan ja huomataan siitä, että kompressori ei lähde pyörimään. Ennen kompressorin käynnistystä tulee tietysti katsoa, että kompressorin painelmalinja, sulkuventtiili on suljettu tai sitten painelmalinjaan on kiinnitetty letku, joka on sitten kunnolla kiinni. Kompressori lähtee heti nostamaan painetta, kun se käynnistetään. Ja kompressori käynnistetään tästä vihreästä napista. Kompressori lähtee nostamaan painetta ja paine nähdään tästä painemittarista, joka näyttää kompressorin sisäisen paineen. Sen jälkeen avataan venttiili, jolloin paine lähtee eteenpäin. Laitetaan hiukan kulutusta. Tässä nähdään, että kulutuksesta riippumatta kompressorin automatiikka pitää tämän kompressorin paineen vakiona. Ja konetta voidaan käyttää hyvin nolla tuotolla. Kun kompressori pysäytetään, niin kompressorin sisäinen paine lähtee laskemaan, joka nähdään painemittarista. Ja kompressoria ei pitäisi käynnistää uudestaan ennen kuin tuo paine on laskenut nollaan, että se kestää noin 20 sekuntia. Ja lisäksi tässä kompressorin käytössä on huomioitava, tai kuljetuksessa lähinnä se, että tätä ei saisi nostaa pystyasentoon. Jos se nostetaan täysin pystyasentoon, niin täältä on riskinä, että täältä ilmansuodattimesta tulee öljyä. Käydään sitten läpi vielä näitä yleisimpiä käyttäjän normaalisti tekemiä huoltotoimenpiteitä. Koneita yleensä käy aika pölyisissä paikoissa ja nyt on aina asialle eduksi, mitä puhtaammassa paikassa konetta voidaan käyttää. Ensimmäinen näistä toimenpiteistä on kompressorin imuilmasuodattimen puhdistus. Ja se saadaan auki tästä päästä. Tämä on imuilmasuodatin ja sen puhdistaminen käy parhaiten sillä lailla, että paineilmalla puhalletaan täältä sisäpuolelta. Normaalisti ilma virtaa ulkopuolelta sisäänpäin, niin puhalletaan vasten sitä virtaussuuntaa se puhtaaksi ja asennetaan takaisin. Imusuodatin täytyy myös aika ajoin vaihtaa, että silloin kun se menee riittävän tukkoon. Tämä imusuodatin on aika tärkeä kompressori siinä mielessä, että lamelikompressorissa öljy ja ilma joutuu keskenään tekemisiin ja kaikki epäpuhtaudet, mitä kompressori imee tämän imusuodattimen kautta, niin likaa myös kompressorin öljyä ja aiheuttaa sitten muita huoltotoimenpiteitä.
Eli kompressori pitäisi sijoittaa mahdollisimman puhtaaseen paikkaan aina mahdollisuuksien mukaan. Sitten seuraava huoltotoimenpide on kompressorin öljymäärän tarkistus. Öljymäärä nähdään tästä näkölasista, josta nähdään öljypinta. Jos on niin, että öljypinta ei näy siinä, niin on syytä kallistaa kompressoria hieman, koska saattaa olla niin, että öljypinta on näkölasin yläpuolella, jolloin se öljypinta tulee varmasti näkyviin. Öljytaso tarkistetaan silloin, kun kompressori on pysähtyneenä. Ja öljypinnan korkeus sinällään ei ole niin tarkka, mutta sen pitää näkyä tässä näkölasissa silloin, kun kompressori on pysähtyneenä. Ja jos öljy tarvii lisätä, niin öljy lisätään tästä öljytäyttötulpasta. Ja ennen tätä täyttötulpan avaamista, niin pitää ottaa kompressorin sähköjohto irti. Varmistetaan se, että kompressori ei käynnisty silloin, kun tämä öljytulppa on auki, koska tuo öljytila on paineellinen, niin sieltä ruiskuu öljyä, jos kompressori jostain syystä lähtisi käyntiin. Myös on syytä varmistaa, että painemittari näyttää nollaa ennen kuin tämä öljytulppa otetaan auki. Öljyä täytetään niin paljon kuin ylitäyttöön asti, ja sitten tuo tulppa tulee kiristää huolella, koska siellä öljytilassa on tämä kompressori tuottoilman paine. Öljytyyppi on lamelikoneeseen erikseen tarkoitettua öljyä. Se viskositeetti on iso VG100. Se on synteettistä öljyä, ettei sitä ei pidä sotkea niin kuin muun tyyppisten kompressoreiden öljyihin. Ja oikeastaan viimeinen sellainen käyttäjän huoltotoimenpide on sitten tämän öljyjäähdyttimen puhdistus. Öljyjäähdytin sijaitsee tässä kompressoriosan sähkömoottorin välissä. Tämä öljyjäähdytin puhdistetaan helpoiten paineilmalla puhaltamalla tai sitten painepesurilla, jos se on oikein likainen. Jos öljyjäähdytin menee tukkoon pölystä, niin se aiheuttaa tuon kompressorin ylikuumenemista. Ja tämä kompressori on varustettu semmoisella kytkimellä, joka pysäyttää kompressori, jos öljyn lämpötila ylittää 110 astetta. Siinäpä oli oikeastaan nämä tärkeimmät huoltotoimenpiteet, jotka on käyttöön huomioitava. Vielä tuosta käyttöympäristöstä lämpötilasta sen verran, niin kompressorit on suunniteltu myös ulkokäyttöön, mutta näillä käytetyillä voiteluöljyillä niin semmoinen -10–-15 astetta alkaa olemaan semmoinen raja, jonka jälkeen öljy käy turha jäykäksi. Eli suositellaan, jos joudutaan pakkasessa käyttämään konetta, niin säilytetään konetta lämpöisessä ja otetaan se kone lämpöisenä käyttöön, jonka jälkeen ei ole tätä ongelmaa öljyn kanssa. Tässä tämä pääpiirteittäin oli tämän kompressorin suhteen. Kiitoksia.